Terve moi. Peuranruokintapaikka on siinä rakenteilla. Mä oon sitä aina pikkuhiljaa nirkkinyt tuossa, jos on ollut hetki aikaa tehdä. Se on kyllä vähän sen näköinenkin, että se on aika vauhilla siihen tehty. Peltikatto ja sitten tuommoinen vaneri kaukalo tuolla alla kuormalavan päällä, että se on traktorilla helppo kulettaa. Ja siihen tulee sisälle semmoinen tynnyri, mistä sitten viljat valuu noihin niin kuin pitkittäin tuonne päihin. Ja nyt mun pitäisi tehdä sinne sitä tynnyriä eteenpäin ja tehdä se semmoiseen kuntoon, että sillä sitten viljaa voi jakaa elukoille. Okei, eli tässä mulla on tynnyri. Mä oon leikannut siitä ton kanne irti, laittanut siihen tommosen kumitiivisten reunalle, että se olisi niinku veden pitävä siltä osin. Eli nyt se voi avata ja laittaa sitten sinne viljaa ja pistää sen takas kiinni. Nyt pitäisi sitten tehdä tuonne kaksi luukkuu, molemmille reunalle yhdet luukut. Ja sitten tuonne sisälle tuommoinen harja, joka jakaa sen viljan niille kahdelle luukulle. Eli mä en rupea tekemään tähän semmoista kartiota, koska sehän jakaa niinku sen sinne koko alalle, kun mä haluan ne niille kahdelle aukolle, eli kahdelle sivulle. Niin mä teen tämmöisen kulma, tai kolmio sinne sisälle. Ja nyt, että mä saan tämän pituuden, niin kun mä oon päättänyt nyt, että 300 olisi korkeutta, eli siis 30 senttiä korkeutta tuolla harjalla, ja mä mittasin, että 265 on toi pohjansäde, niin nyt Pythagoran lauseella mä saan sitten laskettua ton pituuden tolle sille harjan lappeille. Ja tänään pystyisi tekemään myös sillä tapaa, että asentaisi tuonne sisälle semmoisen sähköisen levittimen, joka pyörähtää aina tietyn väliajoon ja sitten jakaa sen verran sitä viljaa sinne, mitä siihen asettaa. Ne ei kauhean kalliita kyllä olisi, mutta mä nyt kokeilen tätä, että toimiiko tämmöinen ihan peruspulkki, peruspekkaratkaisu nytten. Okei, nyt siinä on toi kolmio. Tuohan nyt ei oikeasti olisi 90 astetta toi kulma, niin kuin huomasitte tuosta piirustuksesta noiden mittojen mukaan, mutta mä tein sen nyt 90-senä. Tästä tulee sitten vähän, pitää ottaa vähän palaa tuolta pois, mutta siinä on se kolmio. Nyt mulla on tämmönen idis. Tää voi olla ihan tuhoon tuomittua. Tämähän on vähän tietenkin kapenee tänne alaspäinkin vielä, että me joudutaan höyläyshommia tekemään, mutta että mä saan sitä muotoa tähän vähän sen, niin mulla on tämmönen kynä, joka on tämmössä varressa. Ja mä tämän avulla sitten tätä reunaa myötäille, niin piirrän tämän kuvion tänne sisälle. Ja sen jälkeen niin veän sen kuviosahalla sieltä pois. Katsotaan, tässä saattaa tulla just semmosia hahmotusjuttuja, ettei vaan niinkö tajua, kunnes sitten on tehnyt se virhe, että mitä tuli tehty. Niin, nyt on. Mä leikkasin tän toisen muotoon ja sitten otin sen kuvion tuohon toiseen palikkaan ja mä jouduin purkaan tuon mun kulma. Nyt on testi, että miten se istuu tuonne sisälle. Ja nythän se todennäköisesti jää vähän vajaaksi tuolta reunoistaan tuolla alalla, kun tää on suusta kapeampi kuin mitä tuo on tuolta alalla. Sinne se pötkähti pohjalle, niin kuin näkyy, niin täällä reunoissa on vähän vajaata. Täytyy kehittää sinne jotain tivistettä. Mutta yllättävänkin kohtuudella nyt meni tuo hommeli. Okei, siellä on nyt tuo kartio. Tuossa mä tein vaan tuommoisen ratkaisun, että tuollaisella routamatolla tein tuommoiset tiivisteet tuohon reunaan. Sitten on luukut. Tämä mekanismi on vähän semmoinen, että tämä nyt on ihan omasta päästä, mutta siellä on saran alla luukut ja ajatus oli, että tämä naru olisi sitten tuossa jossain keski
orressa tai jossain kiinni ja sitten siitä pystyisi säätää vähän noita luukkuja, kuinka auki ne on, mutta tuo saattaa päivittyä kyllä sitten vielä. Eikä ne auta lyödä kuin viljaa kyytiin ja katsoa mitä tapahtuu. Ja nythän tässä tapauksessa niin tämä täytyy tehdä tällä tapaa, että lappoo toisesta astiasta tuonne, kun tuo, siitä tulee sen verran painava tuosta tynnyristä, että se voi olla hankalaa saada tuonne täytenä. Kätevähän olisi semmoinen, että olisi vaan semmoinen katto tuon tynnyrin päälle, jonka voisi nostaa ja vaihtaa tynnyrin vaikka vaan sinne alle ja katto taas päälle, mutta eipä tuossa nyt varmaan niin paljon tarvii lapata, etteikö sitä nyt voisi tehdä napolla tai ämpärillä. Mutta katsotaan täyttä. Mä vedän nyt noin alaluukut kiinni ja liinalla heitän noin viljat tonne, ajan raktorilla sen tuonne paikalle ja sitten katsotaan, miten se sutii. No niin, nyt on totuuden hetki, kuinka tää pelittää. Alkaako sieltä tulemaan viljaa vai ei, kyllä sieltä jotakin suhisee. Täytyy vähän levitellä tuohon noin ja katsellaan miten se siitä alkaa jalukoille kelpaamaan tai miten tuo toimii. Täytyy siihen kesällä laittaa jotain kiveä ehkä alle ja oikasta se ja pikkasen vinoa. Mutta tää on täällä nyt omassa metässä ja tavoite olisi sitten, että tuonne viljakuivaamolle tuolla, niin tuonne ylisille, niin mä rakennan sitten kyttäyspaikan, mistä voi sitten ampua tänne sitten kytikselle lihotettuja peuroja. No niin, hyvä. Taas tuli yksi projekti valmiiksi. Kiitos. Kiitos seurasta ja palataan sitten. Tietenkin tuossa valmiiksi äsken mulla tuli se suppari nyt siihen pumppariin, niin täytyy kuvata toi video, että miten se toimii. Sitä rataa, niin on videoita luvassa vielä. No niin, ei muuta kuin päivän jatkoja.